Tervetuloa taas täältä tänään tervetuloa taas, olisi niinku perjantai. Ja kello on sen verran, katsotaan tuonne kellon ruutuun. Katsotaan, kun mä avaan tämän puolin. Tossa. Eli 18.02. Ja perjantai 14. toukokuuta on niinku tossa ruudulla näkyy. Noin. Mut siis tänään sitten perjantai on. Nyt mä teen pitkästä aikaa video, tai siis mä en tässä nyt kauhean pitkä aikaa, mut pieni aika kuitenkin. Ei tänään tehdä tämmönen niinku, nyt tehdä tämmönen niinku unboxausvideo ja vlogi yhdistelmä, eli tää nimeksi voi olla vaikka joku vaikka paikka, että perjantai ja viikonlopun alku sekä uusi, eikö vaikka että muokkaan sitä sitten, näette sitä nimestä mikä se tulee olemaan, niin nyt lähdetään unboxaamaan tuota ja sitten jatketaan vlogia vähän. Alkaa nyt siinä. Tuolla on tämän jaupoksi tai toi kohta. Keskikokoinen tämmönen pöytämallistava tiile, niin joka puhaltaa joka ladattava malli ja sitten niin kestää isommalla taholla niin 4 tuntia ja sitten pienellä taholla 6 tuntia. Ja tää on tosiaan niin ladattava malli ja tää niin on sopii helposti laitettavaksi niin vaikka yöpöydän viereen tai sohvapöydän tai kirkkopöydän tai ainakin muualla minä haluan pitää. Ja tää viilentää tällä ilman, puhaltaa viilet ilmaa sillä viilentää. Sitten puhaltaa vettä, 300 ml vesisäiliöä, joka taas sitten niinku tekee ilmasta kosteamman, helpompi hengittää. Ja tää ilman puhallus tekee viileen ilmasta. Ja sitten myös kosteus tulee myös samalla raikas sitten ilma myös. Elikkä tää vesihöyry niinku raikastaa, tekee ilmasta raikkaan ja myös kylmä viileilma, mikä puhaltuu täältä, puhalluttaa tähän, niin se tekee viileämpää. Sitten vesihöyry, mikä tulee täältä, niin tekee ilmasta raikkaan sekä humidifiesin, eli helppo hengittää ja raikas. Ja sitten näin, ne otetaan se vesihöyry ja sitten tää viileä ilmaa, jota se puhaltaa täältä, niin se viileä ilma sitten hoitaa sen viilennyksen. Niin se on sama aika viileä, raikas ja näin. Saadaan tästä se selostuksen. Ja täytyy 3 tasoa löytää. Vesäilö on 3 millilitraa kapasiti, eli 300 ml tilavuus. Ja 3 speed phone, eli 3 speed modia. Eli se on niinku lop, eli heat ja lop, eli niinku matala tai sellainen, että medium on niinku keskitori kova, keskitaso tällainen, ja sitten ei haipa niinku kova. Lop on niinku pieni, ja sitten medium on niinku keskitaso ja
haikaista kovaa. Sitten avataan paketti ja tutkitaan sitä lähemmin. Viime kesänä yritin tällaista ostaa, mutta oli niin hitti tuote, että me loppu käsistä tää tuote ja meikäläisellä ei sitä tullut kappaleita, mistä sitä kautta. Niin tänä vuonna sitten onna sitten tänään oli kappale jälleen, niin näistä nostaa. Näitä voi kääntääkin mihin suuntaan haluaa sen tuulettaa. Tällä ei suoraan, tällä ei ylös ja tällä ei alaspäin. Eli voi säätää, että se puhaltaa ylöspäin. Tässä voi säätää, että se puhaltaa ylöspäin sitä ilmaa. Tai sitten tälle keskelle, eli suoraan. Tai sitten tälle, eli sitten alaspäin. Ylöspäin se puhaltaa näin. Ja alaspäin se puhaltaa näin. Ja keskitys on näin. Ylös halutaan näin. Jos keskelle niin näin. Ja suoraan niin näin. Jos alas niin näin. Ylös näin. Keskitys on näin. Ja ylös näin. Ja suoraan näin. Ja sitten alas. Puhdistaa näitä, niin tämän kissaa pois täältä. Pystyy puhdistamaan näitä. Puhdistaa sitten, jos haluaa sitä vähän, pystyy puhdistamaan. Ja täältä löytyy sitten näitä. Mitä tällä on? Laitamme sen takaisin. Kai se on tuossa vaan. Näin. Sitten tää tulee. Näin. Noin tohon vaan. Thank you.
määrätty. Ja se piuha on ilmeisesti, me emme tiedä missä piuha on, mutta täällä vesisarveen sisällä tää piuha. Elikkä tää latauspiuha on siellä vesisarveen, että tuollainen USB-pää, mistä laitaa jokin koneeseen tai sitten jonnekin töpseli, mihin halutaan laittaa, muutikkää, mihin halutaan laittaa protokolli. Ja tommonen sitten, että noin, niin to laitetaan sinne, sitten sinne, tuohon tuule. Mutta jatketaan. Täällä ei mitään sen kummempia käyttöjä taulu, että tosta tulee varmaan joku palaväri vaihtuu ja tosta lähtee tuulena pois ja tosta varmaan auttaako vaihtuu. Mut hei, laitetaan latinkii ja sillä välillä se alkuu mun vlogia ja kerron mun muita päivän kuulumisia tässä. Tää mä tykkään taas tästä mukaan ja voittaisko tämmösen, kun meillä näitä ylimääräisiä on, niin vois ottaa tämmöt ikään kyllä itse. Saadaan oven puolella tästä. Ja tosiaankin tässä ylöspäin näin, sitä haluu keskelle, ylöspäin on näin, jos haluu keskelle, niin sitten on niinku suoraan, niin sitten on niinku näin, ja sitten jos haluu alaspäin, niin sitten on niinku näin. Eikä sillä. Ja näin. Tuo vielä sitten seuraamaan siihen. Tätä hommaa. Elikkä laitaan tämä pääpää. Mä sen nyt laitan, nythän sekin meinaa mekki. Mökikkä tietenkin. Tässä! Bingo! Laitamisen latautuu.
Mulla on tossa virtaa tässä jatkeosta, että kun se oli oli ihan silmällä pois täällä alkuosta sillä, ettei nyt ne tuotte. Onkohan tässä jatkeosta vaan seinässä, mutta sehän selviää, pistää täältä. Asti keskitään. Ai niin, ja mulla on mainitakin, on erilaisia seitsemän erilaista väriä. Löytyy tämmönen vähän niinku jaakalan sininen, sit löytyy tämmönen liila, sit löytyy pinkki, tämmönen vähän niinku tumma, kirkkaan sininen, tai tämmönen mulla laseissa, sitten vaaleanpihla. Ja värivalikko mulla on löytyy tästä. Vaihtaa väriä. Vaihtaa väriä. Saa värit päällä, kun se vaihtaa väriä itse. Rampoista.
Thank you.
Mm-hmm.
Tehtyä, mutta hei, mun löytyy myös sitten, me katsoa kohta alas YouTubeen, sit löytyy teet englannin lakua, minä tykkään, että ne on herkullisia, ja nyt varmaan video on kestänyt sen 34 minuuttia, joten paranee sanoa, että moi moi ja terve, hei, mennään. Herätä sitten ensi videopuolissa, moi.